Yksi Suomen arvostetuimmista jääkiekkoilijoista, Jukka Peltola, ilmoitti tällä viikolla pelaajauransa päättymisestä. Minkälaiset tunnelmat miehellä on ilmoituksen jälkeen? No aika jotenkin, vaikka mä tämän päätöksen niin kuin tiennyt, että tää loppuu nyt tähän ja mä oon sen kanssa ihan sinut ja mulla on siitä niin kuin hyvä olo, että nyt on aika siirtyä eteenpäin. Mulla on se silti jotenkin epätodellinen tehdä tätä haastattelua ja ajatella sitä asiaa taaksepäin, että jotenkin kaikki on mennyt niin kauhean äkkiä ja kun muistelee taaksepäin, niin sieltä pulpahtelee vaikka mitä ihmeellisempiä muistoja. Niin kuin jotain ihan pieniä yksittäisiä hetkiä tulee mieleen. Mutta on se huikea matka ollut. Päättyneen kauden alussa Peltola loukkaantui ja joutui olemaan pitkään sivussa peleistä. Kuinka paljon tämä vaikutti päätöksentekoon? Paljon. Paljon oli osuutta sillä, että ehdottomasti niin kuin terveys oli yksi semmoinen iso juttu, että tosi repaleinen oli tuo viime kausi ja pelissä on aika paljon vaaroja. Kyllähän se nyt on tietysti kaikille selvää, mutta jotenkin se vähän herätti mut tossa, että siinä meni niin pitkään, että mä pystyin edes tavallaan ihan normijuttuja tekemään sillä kunnolla, niin en mä semmoista riskiä halua ottaa, että kyllä se on iso asia tässä. Ja sit muutenkin, niin kyllä musta tuntuu, että nyt on aika siirtyä eteenpäin ja keksiä sitten jotain uusia haasteita, että jääkiekko on antanut mulle niin kuin hirveän paljon tähän asti ja mun mielestä varsinkin tämä viimeinen kausi vielä, joka päättyy mestaruuteen upealla tavalla, niin se on oikea paikka mulle nyt ottaa exitti. Peltolalla on takanaan pitkä ja menestyksekäs ura, mutta mistä kaikki sai alkunsa? Se lähti varmaan kavereista. Mä en ole mitenkään sellaisesta perheestä, että jääkiekko olisi kauheasti seurattu ja näin, mutta koulusta ja eskareista tuommoisista lähtien, niin aika semmoinen tiivis porukka oli siinä. 5-6 jätkää, ketkä pelas aina talvet jääkiekkoon ja sitten kesät jalkapalloon yhdessä. Ja sieltä se sitten lähti ja peli vei kyllä mukana. Aina ei me mitään muuta vapaa-ajalla tehty kuin pelattu ja pelattu vaan kaikennäköisiä pelejä. Ja siitä sitten kiekkoa pelattiin, olisiko se nyt sitten missä vaiheessa sen C-junioreissa. Oli niin kuin Ilveksen kaupungin osajoukkueissa ja sitten siinä rupesi tulemaan vähän semmoinen kilpailullisempi meininki, niin kuin tietysti se junioreissa jo pitääkin tulla. Ja sitten siinä nousi mulla tie pystyyn siellä seurassa ja KVC:n siitä pariksi vuodeksi. Siellä oli tuttu valmentaja Ilveksen ihan nappula-ajoilta ja se oli hieno 2 vuotta. Siellä sai pelata ja se meininki oli vähän semmoinen rennompi, mutta kuitenkin pelattiin ja ihan tosissaan. Ja sitten tarvikin B-junnuissa päättää, että mitäs nyt tehdään, kun se KV:n porukka siitä vähän niin kuin loppui sitten siihen. Ja yksi kaveri suostutteli, että mennään nyt Tapparan tryoutille kokeilemaan tuohon B-junioreihin. Ja sillä tiellähän sitä sitten ollaan, mutta kyllä se kesä ja se hetki, kun mä sitten Tapparaan siirryin, niin on jäänyt mulle mieleen, koska se oli niin älytön kulttuurisokki. Silloin B-junioreissa Tapparassa oli Sami Luimula valmentajana ja siellä oli jo tosi, siinä oli taktiikat ja ei meillä KV:ssä ollut mitään niin sellaista niin kuin järjestelmällistä. Se oli taktiikat ja harjoiteltiin kuin hevoset silloin. Mä muistan, että joka tiistai oli mäkivedot ja joka perjantai oli kenttäjuoksut. Ja meikäläinen juoksi kyllä niin monta kuin niitä vaan ikinä olikin. Siellä oli semmoinen karsintasysteemi, että viimeiset juoksee lisää. Ja se oli aikamoinen shokki, mutta jotenkin mä siinä vaiheessa, vaikka se oli niin kovin rankkaa, niin mä tiesin, että mä haluan tehdä sitä. Mä haluan kuitenkin niin kuin, mä haluan pelata ja jos tää on se, mitä se vaatii, niin sit mä haluan sitä tehdä. Ja ehkä siitä asti sitten mä oon kasvanut siihen semmoiseen tapparalaiseen tekemiseen ja meininkiin, mitä on oikeastaan ollut siitä lähtien, että siitä se vähän niin kuin sellainen lähtölaukaus tuli ja siitä se kaikki sitten alkoi. Peltola muistaa edelleen kirkkaasti sen hetken, kun hän ensimmäistä kertaa asteli Tapparan liigajoukkueen pukukoppiin. Se ei ollut itse asiassa Tapparan liigan koppi, se oli silloin kesäharjoittelun jälkeen palaamista, eli omatoimisen jakson jälkeen palaamista jotain elokuuta. Silloin vielä reenattiin Lempäälä hallissa ja joku tämmöinen puoli pikakomennus, mikä oli sitten, että pyydettiin liigajoukkueen harjoituksiin, niin Ojasen Make ja Ojasen Janne tuli molemmat siinä ensimmäisenä kättelemään, että tervetuloa. Ja silloin oli poika aika oudossa paikassa, mutta hienosti otettiin vasta. Liigan harjoitusrinkiin päästyään Peltolan mielessä oli yksi unelma. Tuolla olisi kiva pelata. En villeimmissä kuvitelmissanikaan, että näin pitkään ja näin menestyksekästä ja näin niin kuin värikästä ja hienoa uraa, en todellakaan. Et silloin oli nimenomaan, niin kuin sanoit, niin mielessä, että pääsisi pelaamaan. Että olisi upeaa päästä pelaamaan tonne. Ja
siitä sitten vähän aikaa meni, että se toteutukin tietysti, että pääsi pelaamaan, mutta ei missään nimessä olisi osannut semmoista kuvitella. Entä ne ensimmäiset ajatukset siitä, että tästä voisi tulla miehelle ammatti? No kyllä se varmaan siinä vaiheessa oli, kun ensimmäisen kerran soitti Laksolan Pekka, että tarvittisikohan sä agenttia jossain kohtaa, niin mä pysin miettimään, että niin, että onko tässä niin kuin jollain jääkiekkoilijalla jotain agenttejakin jossain vaiheessa ja tällä. Ja sitten se alkoi vähän se vyyhti niin kuin purkautumaan siitä, mutta tietysti ensimmäiset sopimukset oli pieniä ja näin, mutta ei se niin kuin sillä lailla tuntunut siltä, että urheilusta nyt voisi hirveästi mitään tienata. Mutta mä kuitenkin pelasin ammatikseni ja mä kuitenkin tein sitä, mistä mä tykkäsin hirveästi ja mulle siitä joku maksokin jotain. Ja mä tiesin, että jos siinä onnistuu, niin siinä on mahdollisuus saada enemmän elantoa ja tehdä sillä tavalla itsellensä sitä elämää. Ja kyllä se vei mennessä muuta ainakin, että sitä mä halusin tehdä. 2010-luvun alussa Tapparassa tehtiin U-käännös. Perinteikäs seura haluttiin palauttaa menestyksen tielle. Peltola oli iso osa tätä muutosta. No mä sanoisin omalle kohdalle, että se oli niin kuin selvästi aistittavissa, mutta siitä on vaikea määrätä jotain sellaisia yksittäisiä juttuja. Että ehkä se niin kuin kaikessa tekemisessä parannettiin sitä laatua sillä piirun verran. Ja sitten kun joka paikasta vähän pikkusen parannat, joka ukko parantaa vähän, niin silloin siinä vaiheessa se kollektiivinen potti tavallaan nousee tosi isoksi. Että musta tuntuu, että se oli ehkä sellainen iso juttu, että joka paikasta viilattiin sen verran, kun pystyttiin paremmaksi. Ja sittenhän siinä heti ensimmäisellä kaudella niin yllättiin finaaleihin asti. Kolmen katkeran finaalitappion jälkeen Tappara kohtasi jälleen Oulun Kärpät, tällä kertaa semifinaaleissa kaudella 2015-2016. Nyt oli Tapparan aika poistua voittajana playoff-sarjasta. Minkälaisia muistoja Peltolalla on tästä ottelusarjasta? Muistan kyllä. Se oli siinä vaiheessa tuli semmoinen fiilis, että me pystytään tähän tavallaan, vaikka oltiin pahasti kesken vielä ja mikään ei ollut varmaa, mutta siinä vaiheessa tuli ehdottomasti sellainen fiilis. Se oli kuitenkin kaksi niin karvasta tappioa siinä alla ja sitten kun välierävaiheessa käännettiin sen, niin se tuntui se meidän pelaaminenkin silloin siltä, että nyt mennään, nyt on meidän vuosi. Se oli ehdottomasti sellainen, niin kuin, sellainen luottamuksen osoitus itselleen ja sellainen, no se sellainen kollektiivinen henki, mikä meillä oli, niin se jotenkin se kantoi kaiken sen ylitteen ja sitten mä tiesin siinä vaiheessa, että nyt on niin ihan tosissaan mahdollisuus. Keväällä 2016 Tappara voitti pitkän tauon jälkeen Suomen mestaruuden. Peltola toimi tämän mestarijoukkueen kapteenina. Ei sitä voi sanoa kuvailla sitä. Mä en tajunnut sitä moneen viikkoon sitä hommaa. Se meni kaikki vähän niin kuin siinä humussa. Ja mä muistan, kun sitä tarkisteltiin sitä maalia. Henkan kypärä oli jossain 13 rivillä. Se oli jo heittänyt sen sinne. Ja siinä kamoja etittiin ja mietittiin, että pitääkö tässä niin oikeasti raapia vielä luistimekkireille ja menoksi. Se oli jotenkin uskomaton se koko tapahtuma, miten se niin kuin meni. Ja sitten kun se tosiaan se päätös tuli, niin se oli semmoinen hetki, että ei tajus, niin kuin, että nyt me voitettiin, mutta ei kuitenkaan tajunnut, että me voitettiin. Kun sitä oli jahdannut niin pitkään ja se oli semmoinen kovan työn tulos tavallaan, mikä siinä tuli. Ja sitten kun tosiaan pääsin nostamaan sitä maljaa niin kuin itse ja jätkien kanssa siinä, niin se ja ne seuraavat päivät jotenkin menee semmoisessa sumussa. Ja jotenkin vaan semmoinen tyytyväinen olo siitä, että ihan oikeasti työt palkitaan. Keväällä 2017 Tappara uusi Suomen mestaruuden. Tuolloin koettiin hieno hetki, kun Jukka Peltola nosti kanadamaljan yhdessä Pekka Sarvon kanssa, joka päätti uransa tuohon kauteen. Samoin teki Otto Rauhala tänä keväänä Nokia-areenassa. No se hetki niin kuin Peksin kun kanssa nostettiin silloin, niin se oli mun mielestä ihan niin kuin upea, koska mä halusin sen Peksille tehdä, kun mä tiesin, että se lopettaa. Ja kaikki halusi sen Peksille tehdä. Se oli kaikilta sellainen niin kuin yhteinen ele tavallaan siinä vaiheessa, että se jotenkin se semmoinen fiilis kulminoituu tollaisiin hetkiin, mitä niin kuin joukkue tiivistyy syyskuusta lähtien ja sitten keväällä se on jo niin kuin ihan huipussaan semmoinen tosi tiivis nippu, oikein semmoinen veljeys paistaa sitä läpi. Ja sitten kun se kulminoituu tommoseen pisteeseen lopuksi, että yhdessä päästään niin kuin arvostamaan sen kaikkea työtä, mitä se toinen on tehnyt ja sitä sen uraa, mitä se on tehnyt pitkän aikaa, niin ensin kun mä sain tehdä sen jollekin ja nyt kun Otto upeasti otti mut huomioon siinä ja yhdessä nostettiin sitä, niin tuli tavallaan semmoinen fiilis, että ihan oikeasti ympyrä niin kuin sulkeutuu. Ja se just se nimenomaan se kulttuuri, mistä puhuit, niin se on upea asia, että se seuraa tässä. Niin kuin, siitäkin on kuitenkin 5 vuotta siitä edellisestä kerrasta, niin sitten se seuraa ja toistaa itseensä tavallaan. Ja sitten seuraavalla kerralla sen on mahdollisuus taas joskus myöhemmin toistaa itseensä. Että se on niin kuin semmoista tapparalaisuutta ja perinteikkyyttä.
Peltola edusti koko liigauransa Tapparaa ja pelasi 2 kautta KHL:ssä Sibirin joukkueessa. Minkälaisia asioita tuolta Venäjän reissulta jäi mieleen? No, kyllä silmät aukesi, että kuinka hyvin täällä kuitenkin asiat on täällä Suomen päässä. Ja niin kuin semmoinen tosi tuntematon paikka oli mulle, kun menin. En mä ollut oikeastaan juuri kuin jonkun kerran käynyt nopeasti Pietarissa ja tällä tavalla. Mutta sitten kun pääsin Venäjälle sinne syvemmälle sisään ja ihmiset ottikin avosylin vastaan ja avasi sitä kulttuuria ja oppi pikkusen kieltä ja pääsi siihen hiukan sisään, niin se oli tosi, tosi upea, että semmoista pääsi kokemaan ja näki jotain muutakin tavallaan, että mitä. Mä oon kuitenkin koko elämäni elänyt täällä Tampereella, niin upea paikka kuin onkin, mutta kun kaikki tietää, että jos näet jotain muuta, että mitä siellä on, niin siinä vaiheessa tavallaan aukee vähän silmät, että niin näinkin asiat voi hoitaa niin hyvässä kuin huonossakin. Että kyllä mä siltä reissulta otin paljon, paljon oppia mukaan. Nyt kun pelaajaura on päättynyt, minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia Jukka Peltolalla on? Jääkiekko varmasti jollain tavalla on siinä mukana. En tiedä kuinka ammatillisesti ja missä muodossa. Varmasti oman pojan kautta se on tosi innokas pelaa, ainakin siinä muodossa. Mutta ennen kaikkea mä haluan niinku haastaa itteeni. Ja haluan, jääkiekossa on ollut koko ajan fyysistä haastetta ja myös henkistä haastetta, mutta nyt mä haluan vähän muuta puolta haastaa ja katsoa, että mihinkä niinku rahkeet riittää ja mitä mä sit oikeasti haluaisin tehdä. Että haluan olla ihmisten kanssa tekemisissä ja haluan niin kuin tavallaan omalta osaltani, no en nyt tietenkään tehdä maailmasta mitään parempaa paikkaa, mutta sillä tavalla niin kuin vähän päästä ihmisten kanssa touhuaan ja olla. Ja mä en oikeastaan yhtään tiedä, mitä se vielä voisi olla, mutta se, että nyt otetaan hetki happea ja sitten katsotaan uudestaan suunnitelmia sen jälkeen. Peltolan ilmoitettua pelaajauransa päätöksestä pystyy somen kautta aistimaan, miten arvostetusta ihmisestä sekä pelaajasta on kyse? Entä mitä Jukka Peltola haluaa sanoa tuleville lupauksille pienille junioreille? No, ensinnäkin mä haluan sanoa siitä somen puolesta niin ison kiitoksen vaan kaikille, kun on mahdollista. Että jotenkin ihan käsittämätöntä, että noin moni ihminen siihen reagoi ja tuollaista palautetta tulee. Ja on niin kuin tosi, tosi upea lukea niitä viestejä, mitä sieltä tulee. Ja sekin on omalla tavallaan myös palkinto semmoisesta pitkästä työstä, että niin kuin vertaiset pelaajat, fanit, ystävät, ketä ikinä siellä onkaan, ketkä on mua seurannut, niin kun laittaa, rohkenee laittaa viestiä ja onnettelee tuommoisesta, niin se tuntuu kyllä tosi hyvältä. Mutta nimenomaan niihin junioreihin, niin mun mielestä se on niin tärkeä, esimerkiksi munkin polkua jos katsoo, niin ei se nyt ole mikään semmoinen, että kävellään tuohon nuorisomaajoukkueisiin ja tehdään pisteitä ja ollaan niitä ykköskorinukkoja siellä joka kerta, vaan niin monta eri polkua. Musta tuntuu, että nyt enenemässä määrin vaan nuorempana niin kuin pitäisi olla jo joku lapsitähti, että susta voisi tulla ammattilainen. Vaan kärsivällisyyttä siihen, että ei ole mikään kiire. Ja toinen menee suoraa polkua ylös ja toinen menee vähän eri kautta tonne. Ja jos sä oikeasti haluat pelaajaksi, niin kyllä sulla on mahdollisuus sinne päästä vaikka mitenkä muuten. Että mäkin tulin liigan porteille, mä olin kuitenkin Aassa tehnyt ihan hyviä tehoja, niin mun piti liigassa opetella pelaan alivoimaa ja pelaa kokonaisvaltaisesti ja yhtäkkiä siitäkin tulikin mun koko uran kulmakivi ja mä oon nauttinut niistä niin kuin todella paljon. Ja mä haluan ehdottomasti sanoa, että niin kuin ei kannata missään vaiheessa urautua vaan sulle tietylle kaistalle, mitä menee, vaan pitää kaikki mahdollisuudet avoinna, että sä voit mennä myös vähän eri polkua sinne. Sä voit opetella pelaa erilaista jääkiekkoa ja niin kuin tuossa keväänkin peleissä aina nähdään, niin ihan kaikenlaisia pelaajia tarvitaan. Ihan kaikenlaisia. Ei riitä, että sulla on semmoiset ukot, jotka lyö maaleja kauhean määrä ja näin, vaan sun pitää osata pelata kaikenlaista peliä ja sun pitää niin kuin olla tosi monipuolinen. Lämpö ja rakkaus Peltolan sekä Tappara-perheen välillä on molemmin puolinen. Mitä Jukka Peltola haluaa sanoa Tappara-perheelle? Varmasti tapaa ja sehän tässä onkin hienointa, että tavallaan tommoset ihmiset, ketkä on jotkut hyviä ystäviä, jotkut tuttavia, jotkut jollain tavalla läheisiä. Kun niitä tapaa, niin nimenomaan se semmoinen lämpö ja rakkaus, mitä sanoit, niin kun se on kantanut niin kuin tähänkin asti ja se on tuossa niin käsin kosketeltava ja se tuntuu hallissa ja se tuntuu ihmisten kohtaamisissa, niin nimenomaan näitä juttuja mä haluan niin kuin viedä tästä eteenpäinkin vielä. Että mä en aio olla se, joka kadulla ei yhtäkkiä morjestakaan, jos nähdään, vaan niin mun mielestä se on hienoa, että tällaisen upean uran tuotoksena saa niin paljon hyviä niin kuin ystäviä ja tuttavia ja tuntuu, että niin kuin kaikki on pikkusen lähempänä ja kaikki on pikkusen helpompaa, kun sä voit ihmisiä morjestaa. Ja, mulle saa aina tulla juttelemaan, mun kanssa aina tulla värittelemään ja
se on, niin kuin, se on yksi isoin asia, mikä tästä voi ottaa mukaan, on ne ihmiset ja ne hyvät fiilikset. Ja mä en voi muuta kuin koko sydämestäni kiittää kaikkia siitä tuesta ja siitä upeasta fiiliksestä, mitä on luotu halliin ja mitä on luotu sinne käytäville ja Hakamettään ja Nokia-areenaan. Ja ne on niin uskomattoman hienoja hetkiä, mikä on mun koko elämäni mun mukana varmasti. Ja mikä parasta on, niin kuin sanoin, että se ei lopu tähän, vaan viedään niitä hyviä fiiliksiä vielä eteenpäin. Nyt on tullut aika toivottaa Jukille mukavia kiekkoeläkepäiviä sekä myös toivottaa tsemppiä tuleviin haasteisiin. Saavutuksesi ja urasi Tapparan paidassa ei unohdu koskaan. Kiitos, numero 81. Kiitos.